Okei, mä halusin tässä esitellä mun orkidea-kaapin ja mä oon näitä harrastanut ja tää on nyt aika mones generaatio ja mä oon pikkuhiljaa niinku hionut tätä, että miten tämmönen kannattaa tehdä ja tässä on nyt sitten lähes valmis kaappi ilman toki niinku käytännössä kasveja vielä. Ja mä käyn tässä videossa lähinnä tätä tekniikkaa läpi, jos jotakuta kiinnostaa, miten tämmöisen kaapin voi tehdä, tässä on tätä tekniikkaa. Ja tää on nyt tämmönen XL-kokoinen, eli tää on käytännössä 2 metriä korkea tää kaappi, tää on metrin leveä suunnilleen ja noin 60 senttiä syvä. Tää on tehty niin, että tässä on tää runko, joka pitää tän kasassa, niin tää on alumiinikehikko. Tässä on niinku alumiinikehikko menee tässä niinku ympäri. Ja se on 20 millistä suorakaideputkea, olisiko 1,5 milliä paksua alumiinia piltemasta saa. Sehän ei itsessään ole mitään kauhean jämerää tavaraa, mutta se, että tää pysyy niinku ihan ok kasassa, niin se perustuu pääosin siihen, että tää on tosi kevyt. Vaikka tää on iso, niin tää on tosi kevyt. Ja niinku tää kaapin muotohan on tämmönen niinku kaareva. Eli se on niinku käytännössä melkein pyöreä, se on vähän ovaali, että se on pitempi kun se on syvä, metrin leveä, 60 senttiä syvä. Ja koska se on semmonen se muoto, se on millin paksusta polykarbonaatista tehty, joka taipuu hyvin ja se on saatu tälle kaarelle väännettyä. Se on käytetty hyvin paljon 3D-tulostinta tämän valmistamisessa, eli tää pohja-astia, mikä on tämmönen niinku haastava mallinen, että se ei ole suorakainen, vaan se on pyöreä, niin se on 3D-softalla suunniteltu ja sitten tulostettu. Ja sitten ne palat on yhdistetty. Mulla on siellä pohjalla 8 milliä paksua polykarbonaattilevyä, mutta periaatteessa siinä voisi ihan yhtä hyvin pohjana olla vesivanerilevy, joka olisi sitten vaikka millin polykarbonaatilla päällystetty. Jolloin se millin polykarbonaattilevy olisi se vesitiiviskomponentti ja sitten se vesivaneri tai teoriassa tavallinenkin vaneri olisi sitten se kantava rakenne. Mulla sattuu olemaan 8 milliä paksua polykarbonaattilevyä, niin se on riittävän jäykkää, niin se toimii tässä pohjana. Se pohja on korotettu silleen, että täällä on noin sentti tilaa alla, että jos sinne joku pisara vettä pääsee, niin se pääsee sieltä haihtumaan eikä jää muhimaan. Valot kulkee joka puolelle, eli täällä on pohjalla itse rakennettu LED-valo, jossa on tommoset linssit, eli se kohdistaa sitä valoa pitkälle suoraan. Normaalit tämmöset akvaariovalot sun muut, niin ne on linssittömiä yleensä, jolloin se valo hyvin nopeasti niin hajoaa joka suuntaan 180 asteen kulmassa. Näissä on nyt 60 asteen linssit, eli ne ohjaa sitä valoa, että sitä valoa riittäisi tänne keskitasollekin, koska tää on se kohta, missä on tämän muotoisessa kaapissa tietysti suhteessa vähempi valoa. No sitten tää katos on samanlainen itse tehty valo, joka kohdistaa sitä valoa. Sivussa on normaalit tämmöiset kasvivalot, jotka sitten on tavallisia laajakulmaisia lamppuja. Mutta kun niitä joka puolella, niin saadaan aika tasainen valaistus ja johdot on niinku pyritty piilottaa kaikki, että niitä ei niinku näkyisi yhtään sen enempää kuin on pakko sitten täällä. No, eli se valaistuksesta. Se on tietysti rele-ohjattua, eli siinä on tämmönen wifi-kytkettävä ajastin ja se on mulla 10 tuntia päällä tällä hetkellä, kun on kesä, koska tää on ikkunan vieressä, eli täällä on ikkuna, niin se saa jonkun verran luonnonvaloakin, niin sen kesällä sitä valoa ihan yhtä paljon tarvii kuin talvella. No sit mulla on tässä istutusmateriaalina, mulla on sähköputkea, koska se on lämmöllä, eli kuuma ilman puhelintilalla helppo ohjata ja nämä liaanit on tavallaan tehty sähköputkesta ensin. Sitten siihen on päälle pyöritetty tämmöistä kaiutin kangasta,
Se on alun perin keksinyt tää Dusk Tropic-niminen firma, ruotsalainen yhtiö on keksinyt semmosia materiaaleja kuin Epiveb ja Syntic ja Hygrolon. Ja nyt niin sen tuotteet on oikein hyviä, mutta tämä materiaali, kun tähänkin kaappiin sitä jonkun verran kuluu, niin tää on kyllä ostettu ihan Kiinasta edullista kaiutinkangasta. Se on käytännössä samaa tavaraa kuin se Dusk Tropicin vastaava. Ja mä oon leikannut siitä semmosia parin sentin soireja ja sitten mä oon pyörittänyt sen vaan niiden sähköputkien ympärille. Ja kun se on pyöritetty, niin sinne itse asiassa jää semmosia kivoja rakoja, mihin on helppo istuttaa miniatyyriorkideoita, että ne tarraa hyvin kiinni tai kiinnittää sammalpaloja, niin kuin tällä hetkellä on sammalpaloja. No sitten toi ilmanvaihto on ehkä se helpoin asia sössiä terraariossa orkideakaapeissa. Orkideat on hyvin herkkiä infektioille, niihin tulee helposti sieniä, bakteereja ja tällainen suljettu kaappi, niin se on 100-kertainen se riski niin kuin ikkunalautaan verrattuna no ainakin. Ja vaikka kastelis hyvin, niin hyvä ilmanvaihto on ihan kriittistä. Ja sen takia mulla on täällä pohjalla ihan älyttömästi tietokonetuulettimia, eli siellä on 16 korkean virtauksen tietokonetuuletinta. Ja kaikki puskee ilman tämmöiseen niinku ilmastointikoteloon, joka on täällä pohjalla, joka on yhdistetty 2 ilmanvaihtokanavaan ja ne on täällä takana. Ilmanvaihtokanavat vie sen ilman tänne ylös, josta se sitten jakautuu takaisin tänne kaappiin. Kun tää etukansi on tässä kiinni, se ilma nousee tuolta pohjalta ylös ja se laskee alas. Se pyörii siellä siis 24/7 koko ajan. Ja tää huolehtii siitä, että se ilma pysyy kosteena, kasvit kuivaa ja ettei mihinkään kasviväleihin jää vettä lojumaan, kun tulee yö. Ja tää pitää olla riittävän voimakasta. Muuten se, jos ei se ilmanvaihto, jos ei ne kasvilehdet siellä kaapissa heilu, niin on iso riski, että tulee infektioita. Toiset kasvit on herkempiä kuin toiset ja toisista kasveista tulee helpommin kuin toisista. Yleensä mitään multaa ei kannata terraariossa käyttää, koska sun korkea ilmankosteus, niin isompi ongelma on se, että sä saat kasvit kuivaa tarpeeksi nopeasti kuin se, että ne kuivahtaisi liikaa. Koska sähän voit kastella ihan rajattomasti. Yleensä nämä on ajastettuja tämmöisessä kaapissa nämä kastelut. Sä voit laittaa sen kastelun halutessa vaikka tunnin välein ja se ei niinku vaadi sulta mitään lisävaivaa. Niin se, mikä näissä kaapeissa on se ongelma, on se, että sä saat kasvit tarpeeksi nopeasti kuivaksi, ettei niihin tule infektioita. Ja sen takia mä käytän tätä kaiutinkangasta, koska tää on tosi nopea kuivattaa. Eli tässä on 2 hyvää ominaisuutta. Yksi on se, että se vesi leviää siinä hyvin, siinä on hyvä kapillaari-ilmiö, se leviää tasaisesti siihen kankaaseen. Kun se tulee pisara, niin se leviää valtavalle alueelle. Ja sitten toinen hyvä puoli siinä on se, että se kuivaa kuitenkin tosi nopeasti. Jolloin saadaan kasteltua kaikki kasvit tasaisesti ja saadaan kuivatettua ne nopeasti. Ja tämä on niin valtaosalle epifyyttiorkideoista ihanteellinen kasvatusmetodi on se, että ne kastuu, mutta myös kuivaa niin nopeasti. Että niillä on hyvä kostea kuiva sykli. Ja siihen tämä materiaali on hyvää. Mitä mä oon myös käyttänyt, niin sitä Dusk Tropicin rahkasammalkopiota, mutta se sopii hyvin sellaisilla orkideoilla, jotka tykkää märästä. Joku esim. Oncidium, Bulbophyllum, Mastevalia, tämän tyyppisille orkideoille se sopii ihan hyvin. Mutta sellaiset orkideat, jotka helposti niin ottaa nokkiinsa liiasta kosteudesta, niin mätänee helposti, niin ei hyvä. Niiden kanssa semmoinen materiaali on huonompaa. Tämä, mikä kuivaa nopeasti, on parempi. Ja tätäkin voi kastella sitten vaan tiheämpää, jos meinaa olla liian kuivaa. Useimmissa kaapeissa mulla sykli on, että kastelu tapahtuu kerran päivässä. No sit siihen kasteluun. Näissä kaapeissa yleensä on jotain väkisin, vaikka kuinka yrittäisit tasaisen kastelun järjestää, niin tulee jotain katvepaikkoja, missä se kastelu on vähäisempää ja sitten tulee jotain paikkoja, missä se kastelu on runsaampaa. Ja sen takia kannattaa olla päällekkäisiä kastelujärjestelmiä, tämä on oppinut kantapään kautta,
Nämä ei ole mitään hirveän kalliita, mutta sä haluat, että sulla on päällekkäisiä kastelujärjestelmiä. Siinä on myös se fail-safe, että jos sä oot vaikka reissussa ja joku kastelujärjestelmä pettää, että se menee vaikka tukkoon ja se ei toimikaan, niin se toinen pitää ne kasvit hengissä. Ja mulla on näissä käytännössä aina 3 tapaa kastella sitä kasvia. Yksi on tavallinen vesipumppu ja täällä pohjalla on 5 senttiä vettä. Ja mulla on pohja kasteleva vesipumppu täällä, joka imasee sen veden. Vien sen tonne ylös. Täällä ylhäällä on tämmönen rengasputki, joka on täynnä kastelupäitä ja sieltä sataa sade alas. Kun kerran päivässä aamusta niin tulee minuutin ajan. Joissain kaapeissa on mun pitempään päällä, kun niissä ei ole niin tehokasta kastelujärjestelmää. Tässä kun tää on verrattain pieni tää pinta-ala tässä kaapissa, tilavuus on iso, kun on korkea, mutta se pinta-ala on pieni, niin se itse asiassa se kastelee tämän läpeensä hyvin nopeasti. Et se pari minuuttia, niin tää on niinku aivan uitettu. Tää kaikki kasvit on litimärkiä siitä kastelusta. No sitten siellä on tosiaan sitten toisena järjestelmä menee täällä yläreunassa, näkyy näitä suuttimia, niin täällä on misterit. Ja tää on niinku korkeapaine misteri. Se pitää olla puhdasta vettä. Eli se ei voi käyttää tätä pohjavettä. Sen takia täällä missä on nämä tuulettimet, niin se on erotettu, niin se osa siitä pohjasta, sitä vedestä onkin tämmöistä niinku käänteisosmoosi puhdasta vettä. Ja se käynnistyy kanssa aamusta ja muutaman minuutin päällä. Se on periaatteessa turha kapistus, mutta se on siltä varalta siellä, että jos tää mun pääkastelujärjestelmä sattuisi pettämään, moottori vaikka menisi rikki, niin kaikki kasvit kuolisi, jos mä olisin 2 viikkoa reissussa. Mut kun mulla on toi misteri tuolla, niin jos se käänteissysteemi pettää, niin se misteri pitää ne hengissä. Se päinvastoin, jos se misteri pettää, se kastelujärjestelmä pitää ne hengissä. Eli se on se idea siinä, että miksi mulla on 2 päällekkäistä järjestelmää. No sitten se 3. kastelujärjestelmä, se on oikeastaan ilman kostutusjärjestelmä. Ja se on täällä ylhäällä näkyy tällainen musta loota, niin siinä se on täynnä tommosia sumutin päitä. Ja kun mä painan nappulaa, niin sieltä tulee usvaa enemmän kuin laki sallii. Ja tossa taitaa olla 7x4 21 tämmöistä niinku sumugeneraattorin päätä. Eli tää on niinku kaappi on muutamassa sekuntissa ihan valkoinen usvasta. Ja sillä mä voin kastella kasveja, se on niinku 3 funktiota. Yksi funktio on se, että jos tonne jää katvealueita näistä 2 kastelujärjestelmistä huolimatta, mä voin laittaa aamussa sen puoleksi tunniksi päälle. Ja semmoiset kaapit, kun mulla on leveitä ja matalia, niin niissä nämä kastelujärjestelmät on haastavampia. Ja niissä kaapeissa se on usein mulla tarpeellista. Mä en usko, että tässä kaapissa mä itse sitä tarvitsen, mutta se on yksi se funktio. No toinen funktio on se, että jos on niin, että näyttää sitten, että kaikki kasvit ei kuivakaan päivässä, mä voin venyttää sillä usvageneraattorilla sitä kasteluväliä joka toiseen päivään. Ja sen toisena päivänä, kun ne ei saakaan sitä aamusadetusta ne kasvit, niin siellä voikin sitten olla aika korkea ilmankosteus, kun mä pystyn ylläpitämään sitä sillä usvageneraattorilla. Ilman, että mä varsinaisesti kastelen niitä kasveja. Mä pystyn venyttämään sitä kasteluväliä. Ilman, että ilmankosteus kärsii. Ja sitten 3. syy siihen on se, että mä pystyn säätelemään tosiaan ilmankosteutta. Että yöaikaan, kun tää kangas pitäisi olla rutikuivaa käytännössä, niin sitten mä pystyn pitämään kuitenkin ilmankosteuden vielä riittävän korkealla, silleen sitten ilmanpoistotuuletinta säätämällä. No sit se toinen tuuletusjärjestelmä tulikin tuossa mainittua, eli tämän kierrätyksen. Siis nämä tuulettimet käyttää samaa ilmaa, ne pyörittää sitä vaan ympyrää täällä kaapissa, mutta ilma ei tavallaan vaihdu. Sen lisäksi täällä katossa on yksi ainut tietokonetuuletin, joka sitten tarvittaessa poistaa tuolta kaapista ilmaa, ja kun sieltä poistetaan, niin sitten täällä alareunassa on tämmönen suojakotelo, jonka alla on täynnä reikiä, mistä se sitten alipaineella imee uutta raitista kuivaa ilmaa tilalle. Ja tällä mä pystyn säätämään ilmankosteutta alas. Ja käytännössä siis aamusta, kun se kastelu on käynnistynyt, niin siellä on tietysti 100% ilmankosteus, kaikki lasit on litimärkiä vedestä, ja mä haluan mahdollisimman nopeasti kuivattaa lasit, ja mä haluan mahdollisimman nopeasti kuivattaa sen kankaan. Ja silloin mulla on se
ilmatuulisuuksien lisäksi myöskin tää ilman poistotuuletin päällä yleensä 4-6 tuntia. Sen mä säädän niin, että mä saan sen kankaan lähes kuivaksi. Yes, eli nyt on käyty läpi kastelu, ilmanvaihto, valot. Ja no lannoitus. Niin lannoitetta mä mittaan tämmöisellä veden sähköjohtavuusmittarilla. Lannoitemäärää tuolta pohjavedestä, mä käytän puutarhan kesää itse. Teoriassa vesiviljelylannoitteet, mikä tahansa käy. Ja näissähän se riippuu vähän orkidealajista, että mikä on optimi. Toiset vaatii vähän enemmän lannoitetta, voi olla jopa 500 pitoisuuksia. Toiset taas sitten on tosi nirsoja lannoitteesta, niin kuin joku Dendrobium cuthbertsoni, jota voi käytännössä kasvattaa käänteisosmoosin vedellä. Että silloin tällöin näkee vähän lannoitetta, niin se riittää. Ja näin ollen mä pyrinkin eri kaapeissa vähän eri, eli uusissa kaapeissa mulla on usein se lannoitus noin 200 ja sitten, ja sitten tämmöisissä kesällä kasvuvaiheessa olevissa kaapeissa voi olla noin 400 se lannoitepitoisuus. Jos on jotain ongelmia vaikka jonkun tuholaisen kanssa, niin mä tiputan lannoitemääriä luonnollisesti. No sit tuholaisasiasta. Helpoin tapa tuoda näihin kaappeihin tuholaisia on tää sammalo. Ja mulla on käytännössä tilanne, että mulla on muita kaappeja, niin mä otan niistä sitä sammalta ja sitten levitän sitä tähän kaappiin sillä, että mä huolehdin 100% ilmankosteus. Käytännössä kun mä oon tehnyt kaapin, niin mä en muutamaa viikkoa laita sinne mitään kasveja. Tässä on nyt testimielessä muutama bulbofyllymi ja Dracula tuolla noin, jotka viihtyy hyvin korkeassa ilmankosteudessa, mutta en mä tuonne kaappiin vielä laittaisi mitään niinku semmoista kasvia, joka helposti niinku mätänee, niinku tolumniat esimerkiksi, jos niitä ei kuivaksi saa, niin ne kyllä mätänee, niin semmosia ei kannata tämmöiseen kaappiin vielä laittaa. Ja jos on jotain kysyttävää tästä setupista, niin voi kysästä, niin vastaan kyllä mielellään. Nämä osat ei nykyään ole hirveän kalliita. Että tämän tyyppisen kaapin, jos itse rakentaa ja jaksaa nikkaroida ja on 3D-tulostin, ettei tarvitse sitä ostaa, niin saa rakennettua varmaan semmoisella 400 nyt helposti, 300 ehkä, jos ei ulkonäkö ole se tärkein asia, että on valmis joustaa jostain asiasta. Mutta esimerkiksi noin muovilevyt maksoi 70 €, alumiiniprofiilit maksoi ehkä 10 €, muovi maksoi ehkä 20 €, siis 3D-tulostettava muovi. No valoihin menee 50. No releet maksaa, koska niitä on tässä useampi, noin joku 340. Tuulettimet maksaa 50. Et semmosia on suunnilleen kulut. Nämä on nykyään aika edullisia, muuntajat parikymppiä. Misterijärjestelmä maksaa 40. Se ei ole halpa. Tää kun on 2 metriä korkea kaappi, niin tarvii järeen pumpun, se on 40. Mutta sitten jos on matalampi kaappi, että se ei ole 2 metriä korkea, niin sitten ne pumput on huomattavasti edullisempia. Ja jos periaatteessa tuo misteri ei ole välttämätön, niin jos se skippaa, niin se halpenee. USVA-generaattorit ei maksa mitään, on muutama euron kappale. Hyvä, kiitoksia, moro!